Oikein hyvää iltaa, hyvät vanhemmat, ja tervetuloa etävierailulle Kuninkaantien lukioon ja tervetuloa suoraan lähetykseen. Minä olen Harri Piiroinen ja toimin Kuninkaantien lukion VS-rehtorina. Ja tervetuloa myös mun puolesta. Mun nimi on Iida Kukkavuori ja mä toimin täällä Kuninkaantien lukiossa opinto-ohjaajana. Oikein hyvää iltaa ja tervetuloa munkin puolesta. Olen Anne Suontaus, ruotsin ja saksan opettaja. Ja tervetuloa myös meidän puolesta. Mä olen Olli Mikkonen ja olen Kunkussa abiturienttina. Ja mä oon Viivi Hakkaroinen ja mäkin on abi, eli 3. vuoden opiskelija. Mukavaa iltaa. Niin todellakin helmikuun 22. päivä alkaa tämä yhteishaku, jossa sitten nuorena voi laittaa 7 hakutoivetta. Ja hakuhan päättyy 22. päivä maaliskuuta. Ja todellakin niin Kuninkaantien lukio on monilla mittareilla hyvin korkeatasoinen lukio. Tässä tietysti voi mainita nämä esimerkiksi hyvät ylioppilaskirjoitustulokset, mutta erityisen paljon ilahduttaa se, että nyt ihan viikko sitten julkistettiin tällaisen tyytyväisyyskyselyn tulokset. Tämä tyytyväisyyskysely tehtiin pääkaupunkiseudun lukioiden kakkosvuoden opiskelijoille ja siinä niin kuin kysyttiin ja mitattiin sitä, että minkälainen se työyhteisö tai tässä tapauksessa se oppilaitosyhteisö on erilaisin kysymyksin ja nimenomaan muun muassa sellaisia seikkoja, että miten ne nuoret viihtyy ja millä tavalla ne kokee sen niin kuin opiskelupaikkana ja oppimisympäristönä. Ja totta kai siinä on myöskin kysytty esimerkiksi niin kuin opiskelijoiden ja opettajien sitä vuorovaikutusta ja yhteishenkeä. Ja tässä tuloksissa saatiin erittäin hyvät arvosanat, on saatu aikaisemminkin, mutta nyt ne oli siinä samassa linjassa. Ja tosiaan kun se hakuaika alkaa, niin kyllä mä kannustan ihan, että se nuori laittaa Kunkun ykköstoiveeksi. Ja sittenhän sen sitten kesäkuussa näkee, että kuinka on käynyt. Joo, mä kerron seuraavaksi vähän meidän illan ohjelmasta. Eli näiden tervetulosanojen jälkeen pääsette näkemään videon Kunkusta, jossa on vähän meidän koulun esittelyä. Ja siinä näkee meidän koulun tiloja ja opiskelijat kertoo vähän lisää Kunkusta. Sen jälkeen pääsee ääneen meidän abit ja he kertoo vähän, että minkä takia just Kunkku olisi hyvä valinta lukioksi. Tämän jälkeen on lisää videoita, missä pääsee ääneen meidän opettajat ja kuulette vähän oppiaineista sitten myös. Ja lopuksi sitten otetaan teidän kysymyksiä. Ja kysymyksiä voi esittää läpi tämän striimin. Niitä voi esittää osoitteeseen www.menti.com ja se näkyy siinä striimin alalaidassa ja syötätte sinne sen koodin ja sitten pääsette laittaa sinne niin monta kysymystä kuin vaan tulee mieleen. Ja toivotaan, että kysytte mahdollisimman paljon ja me sitten lopussa vastaillaan niihin kysymyksiin. Ja aivan kuten Iida sanoi, niin tähän alkuun voitaisiin tosiaan katsoa koulun esittelyvideo, jossa kuullaan vähän Kunkun erityisistä vahvuuksista ja pääsette myös kurkkaamaan, että minkälaisia tiloja meillä täällä Kunkussa on. No niin, tervetuloa Kunkkuun. Tänään esittelemme teille vähän näitä koulun tiloja ja Kunkun toimintaa. Mun nimeni on Antti Grönfors ja olen koulun abiturientti. Moi, mä oon Ella-Kaisa Lehtinen ja mäkin oon tämän koulun abi. Moikka, mä oon Niina Kurvinen ja mä oon myös abiturientti. Tervetuloa tänne Kuninkaantien lukion auditorioon. Tää on se paikka, johon joka syksy ykköset kokoontuu, kun ekana päivänä tullaan kouluun. Kuninkaantien lukio on korkeatasoinen yleislukio, jossa meillä on media- ja tietotekniikkapainotus. Kunkkuun on viime vuosien aikana ollut joka vuosi tosi tasaisesti hakijoita ja yleisesti ottaen meidän koulu on tosi suosittu hakukohde. Tämä näkyy meidän sisäänpääsykeskiarvossa, joka on viime vuosien aikana pyörinyt siinä 9 paikkeilla. Esimerkiksi viime syksynä meidän sisäänpääsykeskiarvoraja oli 9,08. Itse olen viihtynyt täällä erinomaisesti ja tämä tämmöinen niin kuin positiivinen asenne ja ilmapiiri se näkyy myös näissä kirjoitustuloksissa, jota tästä talosta on saavutettu. Hyvänä esimerkkinä viime kevään Suomen 5. paras tulos pakollisten aineiden YO-kokeissa.
Nyt ollaan täällä Kunkku-loungeissa. No, täällä voi pelata pingistä tai biljardia. Ja no ainakin ykkösvuonna me vietettiin täällä kavereiden kanssa kyllä aikaa ihan koulun jälkeenkin. Meidän koulussa on kiinni myös Roberts Cafe tuossa ja sinne on tosi kiva mennä esimerkiksi kavereiden kanssa hypärillä viettämään aikaa, juomaan kahvia ja tekee kouluyhteyttä. Lisäksi meidän koulussa on todella hyvät liikuntamahdollisuudet. Esimerkiksi Välkillä pystyy mennä meidän koulun liikkasaliin heittelemään koripalloa. Sen lisäksi meidän koulussa samassa rakennuksessa on uimahalli ja täältä rakennuksesta löytyy myös 3 kuntosalia. Ollaan nyt täällä koulun liikuntasalissa ja täällä tanssitaan ainakin niin vanhojen tanssit. Lisäksi täällä pidetään meidän koulun liikkatunnit ja erilaiset urheilutapahtumat, esimerkiksi säpäturnaukset. Sitten täällä on tietenkin myös YO-kirjoitukset ja kouluvuosi huipentuu sitten tänne YO-juhliin. Kunkussa on todella hyvät mahdollisuudet opiskella eri kieliä. Meidän pystyy pitkinä kielinä opiskella englantia, ruotsia, saksaa ja ranskaa. Lyhyinä kielinä espanjaa, ranskaa ja saksaa. Eli ne pystyy esimerkiksi aloittaa siinä vaiheessa, kun aloittaa lukion. Mä esimerkiksi olen aloittanut lukion alussa saksan opiskelun ja olen sitä nyt opiskellut täällä 3 vuotta. Kunkussa on myös tosi hyvät mahdollisuudet osallistua erilaisiin kansainvälisiin projekteihin ja esimerkiksi erilaisille matkakursseille. Ollaan vuosittain tehty sellaista Shanghai-yhteistyötä, missä osa opiskelijoista pääsee Shanghaihin tutustumaan paikalliseen kulttuuriin. Sitten mä esimerkiksi Saksan opiskelujen kautta pääsin kakkosvuonna käymään Berliinissä matkalla. Matkakursseja on myös voitu järjestää esimerkiksi fysiikassa, ydintutkimuskeskus CERNiin ja yhteiskuntaopin ja Ranskan opiskelijoille EU-parlamenttiin. Kunkkuun tulee myös vuosittain vaihto-opiskelijoita eri puolilta maailmaa, joka lisää kansainvälisyyttä ihan täällä koulun arjessa. Sen lisäksi meille tulee kansainvälisiä harjoittelijoita, jotka esimerkiksi meidän Saksan tunneilla toimii sitten opettajan apuna ja tuo siihen opiskeluun mahdollisuutta harjoittaa sitä kielitaitoa ihan äidinkielenään kieltä puhuvan kanssa. Kunkussa osallistutaan myös vuosittain eri kielten kirjoituskilpailuihin ja niissä myös kunkkulaiset on pärjännyt oikein hyvin. Meillä on myös tässä meidän koulussa media- ja tietotekniikkapainotus ja se tarkoittaa sitä, että meillä on tosi laajasti eri kursseja. Meillä on pelikursseja, meillä on ohjelmointikursseja ja mistä mä oon itse ollut tosi kiinnostunut on ollut nämä median kurssit. Esimerkiksi meillä on ollut tämmöisiä tutustumisia radioon ja tehty erilaisia juttuja niin kuin median parissa. Ja meillä on myös siitä median lukiodiplomi, mitä mä itse suoritan, ja mä oon sen parissa päässyt muun muassa tekemään omaa podcastia. Ja tämän median kautta meillä on myös sosiaalisessa mediassa tosi paljon niin kuin opiskelijoiden itse tuottavaa, ja mahdollisimman paljon pyritään siihen, että opiskelijat saa itse tuottaa just sellaista sisältöä, mitä haluaa ja mikä kiinnostaa. Ja kannattaa käydä tsekkaamassa meidän koulun IG ja Facebook ja laittaa seurantaan, koska sinne tulee tosi paljon sisältöä. Mä kerron nyt vähän siitä, että millaisia Kunkun opettajat näin niin kuin oppilaiden näkökulmasta on. Ja täällä Kunkussa jokainen opettaja niin on oppilaidensa puolella. Ja se on ihan mahtavaa, varsinkin siinä vaiheessa, kun ollaan tuolla YO-kokeissa ja ennen YO-kokeita, niin se, että opettajat kyllä tekee kaikkensa sen eteen, että oppilailla on ensinnäkin positiivinen asenne opiskelua kohtaan, toisiaan kohtaan. Opettajat myös tekee niin kuin kaikkensa sen eteen, että oppilaat menestyy. Opettajat ovat kyllä ammattitaitoisia, kukin heistä on innostunut omasta aiheestaan ja se innostus yleensä tarttuu oppilaisiin aika hyvin. Kunkun opet on persoonia meidän niin kuin oppilaiden joukossa tuolla käytävilläkin ja välitunneilla me saatetaan jutella vaikka fysiikan opettajan kanssa siitä, että kuinka pitkällä lenkillä hän on käynyt tai että paljonko nyt meni penkistä viime kerralla, kun hän kävi salilla ja se on ihan omia luomaa kunkkuhenkeä sitten. Ja sitten kun meillä on ollut teemapäiviä, semmoisia vaikka abit vastaan opettajat, säpäpeli ja Kunkun olympialaiset, niin joka kerta on huomannut, että no niin, että tästähän tulee ihan kunnon kilpailu.
ja opettajat heittäytyy täysillä mukaan sekä siellä olympialaisissa että siinä säväpelissä. Eli meillä täällä Kunkussa opiskellaan myös hyvin tavoitteellisesti luonnontiedeaineita, kuten pitkää matematiikkaa, kemiaa, fysiikkaa ja biologiaa. Monet täältä Kunkusta hakeutuu justiin Otaniemen lukemaan diplomi-insinööriksi tai sitten lääketieteelliseen tai vaikka lentäjäksi. Minä itse kuulun heihin, jotka pyrkii lääkäriksi, ja Kunkku on tarjonnut tähän asti ainakin niin loistavan lähtökohdan. Meillä on aivan loistavat pitkän matikan, kemian, fysiikan ja biologian opettajat täällä, jotka kyllä mahdollistaa niin kuin näiden luonnontiedeaineiden täydellisen osaamisen ylioppilaskirjoituksissa ja pääsykokeissa. Kunkkuhengestä vielä tähän esittelyn loppuun. Eli kunkkuhenki on se, mikä tekee tästä Kunkusta Kunkun. Kun mä tulen tuolta tunnilta välitunnille, niin mä tiedän, että joka kerta siellä välkällä, mä viihdyn välkällä. Mä istun tässä jossain, no nyt me ollaan tässä ala-aulassa. Ja mä tiedän, että tässä näin, niin mulla on kaverit lähellä ja mulla on heidän kanssaan tosi hyvät jutut. Mites Eeko ja Niina? No, mulle just tosi tärkeä Kunkkuhengessä on myös ne tapahtumat ja miten ihmiset kaikki aina heittäytyy, että kukaan ei silleen ole, että no tyhmä, että et sä nyt tolleen teet, vaan kaikki kannustaa ja se ilmapiiri on tosi hyvä. Mulle Kunkusta tekee Kunkun se, että täällä kyllä ehdottomasti kaikille löytyy kavereita, kaikki tulee tosi hyvin toimeen keskenään ja saa olla just sellainen kuin on. Meidän kaikkien puolesta niin te olette myös tervetulleita osaksi tätä mahtavaa kunkkuhenkeä ensi syksynä. Hyvä. Äskeisen videon jälkeen me päästään nyt Ollin kanssa kertomaan vähän omin sanoin tästä Kunkusta ja ylipäätään lukioelämästä ja opiskelusta. Joo, just niin kuin Viivi sanoi, tosiaan vähän opiskelijan näkökulmasta lähdetään käymään Kunkkua läpi. Eli tosiaan ollaan niin sanotusti vahva yleislukio, mutta tämän lisäksi meillä on sitten kuitenkin media- ja tietotekniikka-painotus. Ja no mitä tämä sitten tarkoittaa, niin tämähän tarkoittaa sitä, että meillä on mahdollisuus valita erilaisia media- ja tietotekniikka-painotteisia kursseja. Nämä painotukset näkyy myös ihan normioppituneilla satunnaisesti, esimerkiksi yhteiskuntaopissa keskitytään paljon ajankohtaisiin uutisiin ja sitä kautta käydään kurssin aiheita läpi. Sitten meillä on erittäin aktiivinen Kunkun somet. Niihin päivitetään paljon sisältöä ja ihan me itse opiskelijatkin päästään päivittämään sinne sisältöä. Sen lisäksi meillä on aktiivinen Kunkku-blogi, sitten meillä on Kunkun oma Kruunun takaa -lehti ja sitten tietenkin myöskin noita Kunkun nettisivuja päivitetään aktiivisesti. No, meillä on opiskelijoita täällä noin 590 ja aloituspaikkoja noin 184 ja tämä lukema on nyt viime syksyltä. Ja tosiaan tässä on myöskin nyt listattuna muutamia viimeisiä keskiarvorajoja ja kuten huomataan, niin keskiarvoraja on pyörinyt siinä 9 paikkeilla. Vähän puolin toisin, mutta sehän ei missään nimessä tarkoita sitä, että se olisi juuri kiveen hakattu, että se tulisi olemaan joku noista, vaan esimerkiksi jos sulla on nyt keskiarvo vähän alle 9, niin ehdottomasti kannustan hakemaan Kunkkuun. Että tässä on ensinnäkin pitkä kevät vielä aikaa nostaa omia numeroitaan ja ikinä ei tiedä mihin se asettuu. Eli jos yhtään Kunkku kiinnostaa, niin ehdottomasti kannattaa hakea. Sitten korkean keskiarvorajan lisäksi niin meillähän on erittäin hyviä tuloksia YO-kirjoituksissa. Eli pakollisten aineiden ylioppilaskokeiden vertailussa ollaan oltu 10 parhaan joukossa useana vuonna. Ja sehän tarkoittaa sitä, että meillä on täällä Kunkussa erinomainen opiskeluympäristö, meillä on erinomaiset opettajat ja täältä tulee erinomaisia tuloksia, jotka myöskin sitten auttaa jatko-opiskelupaikkojen haussa. Meillä on paljon kansainvälistä toimintaa ja laaja kielivalikoima. Kansainvälisestä toiminnasta niin harmiksi se on nyt ollut muutaman vuoden koronan takia vähän jäissä, mutta toivottavasti tämä tilanne tästä paranee ja kansainvälinen toimintakin taas jatkuu. Ja se on tosiaan tarkoittanut sitä, että ollaan tehty erilaisia vierailuja jopa muihin maihin ja sitten sieltä taas on käynyt meillä vierailijoita.
Ja laajasta kielivalikoimasta vielä myöhemmin lisää, mutta sanotaan tässä kohtaa se, että meillä on mahdollista lukea ruotsia, englantia, saksaa, ranskaa ja espanjaa. Joo, sitten Kunkku on toiminut tässä kaivomestarin rakennuksessa vuodesta 2003 lähtien. Ja tässä on paljon parkkipaikkoja, erikseen mopoparkki, että jos tulee omalla kulkupelillä, niin saa sen kyllä niin kuin tähän lähistölle. Ja tässä kaivomestarin rakennuksessa on myös Keski-Espoon uimahalli, ja sen yhteydessä oleva kuntosali on myös yksi yksityinen kuntosali, ja sitten koulun oma kuntosali, joka on ihan ilmainen kaikille opiskelijoille. Ja kaivomestarissa on myös kahvila, että silloin kun on pitempiä koulupäiviä tai ihan muuten vaan, niin voi käydä ostamassa vähän kahvia tai jotain välipalaa. Ja sitten Sodexo on tämä palvelu, joka tuo meille meidän ruoan tai valmistaa sen täällä, niin siinä on kyllä hyvä taso. Just näin, tähän haluaisin vielä lisätä, eli tosiaan kun Sodexolta tulee ruoka, niin joka päivä on vähän semmoinen olo, kun kävisi ravintolassa syömässä, eli ruoka on erinomaista. Moneen yläkouluun ja muihinkin lukioihin ruoka tulee pitkälti Espoon keskuscateringistä, ja sanoisin kuitenkin tässä, että kyllä Sodexon ruoka on siihen verrattuna tasokkaampaa. Ja meillä on myöskin erikseen kasvislinjasto, vegelinjasto ja sekaruokalinjasto, ja sen lisäksi laajat salaattipöydät, ja sitten meillä on yleensä myöskin aina joku teemavesi, muun muassa vaikka sitruunavesi, joka sitten tuo vähän niin kuin lisää monipuolistu siihen, ja plus meillä on myöskin välillä jälkkäreitä, jossa on vaikka joku teemapäivä. No, meillä on Kunkussa erittäin modernit ja monipuoliset tilat, ja toimivat opiskelutilat ja hyvä sisäilma löytyy. Valitettavasti tämä hyvä sisäilma ei ole jokaisessa koulussa itsestäänselvyys, mutta onneksi meillä täällä Kunkussa on. Meillä on luokissa seisomapöytiä sekä satulaa ja pallotuoleja. Toki löytyy niitä perinteisiä pöytiä ja tuoleja, mutta niiden lisäksi voi opiskeluergonomiaa sitten parantaa näillä monipuolisilla satula- ja pallotuoleilla, mitä voi aina silloin tällöin käyttää. Sitten meillä löytyy täältä koulusta hiljaisen työn tila, joka on pyhitetty täysin opiskelulle ja muulle hiljaiselle työlle. Sitä opiskelijat kunnioittaa erinomaisesti, eli siellä pysyy kyllä työrauha. Ja sitä kunnioitetaan myöskin niin, että jos vaikka itse kävelen tilan ohi, niin pyrin siinä kohtaa lopettamaan jutun, jotta ei vaan häiritä muiden opiskelua. No sitten vastakohtana tälle hiljaisen työn tilalle, niin meiltä löytyy täältä Kunkusta semmoinen kuin Kunkku Lounge. Ja sieltähän meillä löytyy muun muassa pingispöytä ja biljardipöytä. Ja siellä on myös paljon sohvia ja penkkejä, että sinne voi mennä sitten vaikka välkillä tai hyppytunneilla niin kavereiden kanssa viettämään aikaa. Sitten meillä on erittäin iso liikuntasali, joka on iso plussa, eli siellä pystytään järjestämään vanhojen tanssit ja kaikki muut lukion tapahtumat, mitä meillä on. Siellä voidaan liikuntatunneilla pelata kaikenlaisia pelejä, ei tarvitse lähteä kauemmas. Sitten välitunteja voi viettää siellä, hyppytunteja, jos siellä ei ole liikkatunteja samaan aikaan, niin on erittäin kiva mennä heittelemään vaikka kavereiden kanssa vähän korista sinne. Sitten meillä on kuntosaleja, niin kuin Viivi tässä jo pohjusti, eli tosiaan yksi yksityinen, yksi Espoon kaupungeista tai yksi koulun, ja se on kyllä erinomainen nyt varsinkin, kun salit on ollut vielä kiinni nyt koronasulkujen takia, niin siellä on kyllä moni käynyt sitten vaikka hyppytunnella treenaamassa. Sitten tosiaan uimahalli on samassa rakennuksessa, sehän ei muuten meidän kouluarkeen vaikuta, paitsi että saatetaan tuolla aulassa nähdä muita uimahallin käyttäjiä silloin tällöin. Ja sittenhän se on tietenkin iso plussa, että kun liikkatunneilla niin on helppo mennä uimaan, ja sitten ollaan myöskin useasti kavereiden kanssa käyty vaikka hyppytunneilla niin uimassa ja saunomassa, että se on ollut kyllä iso plussa ja kiva vaihtelu koulupäivää. Joo, sitten tästä, mitä Olli jo sanoi, että kuinka kunnioitetaan tätä hiljaisen työn tilaa, niin se näkyy kyllä muussakin opiskelussa, että täällä Kunkussa kannustetaan opiskeluun, se tulee niin kuin muilta opiskelijoilta sekä opettajilta, ja sitten myös siellä hiljaisen työn tilassa niin luokissa ja kursseilla on hyvä työrauha, pystyy keskittyä siihen, mihin oikeasti olisi tarkoitus keskittyä. Ja se johtuu siitä, että opiskelijat on motivoituneita ja haluaa etenkin painostaa niissä aineissa, jotka meinaa itse kirjoittaa tai on itsellä jotenkin muuten tärkeitä. Ja sitten jos on jotain vaikeita aineita, missä tarvii apua, esimerkiksi matikassa, varmasti itse kullakin toisinaan haasteita tai oli se sitten kielissä tai muualla, niin aina pystyy kysyä kaverilta apua ja kaverit auttaa mielellään ja samoin opettajat totta kai. Mutta kaiken tämän opiskelun ohella niin ei se niin kuin Kunkussa olo tai ylipäätään lukio ole pelkkää opiskelua, vaan on tosi kivoja tapahtumia.
ja paljon hauskaa aikaa kavereiden kanssa. Just näin, ja tähän haluaisin vielä lisätä sen, että tosiaan, niin kuin Vivi sanoikin, niin siis vaikka meillä on korkea keskiarvo täällä, niin se ei tarkoita kuitenkaan sellaista kilpailuasetelmaa, että opiskelijoilla on erilaisia vahvuuksia, esimerkiksi itselläni reaaliaineet on vahvempia kuin taas esimerkiksi matemaattiset aineet, niin vaikka matemaattisista aineista tulisi sitten niitä heikompia arvosanoja, niin se ei ole millään tavalla häpeä. Päinvastoin keskitytään niihin omiin vahvuuksiin, ja siellä myöskin opettajat arvostaa tätä. Ja tosiaan, vaikka se korkea keskiarvo onkin, ja opiskelu on kaikille meille tosi tärkeää ja siihen panostetaan, niin ei elämä pelkkää opiskelua ole. Et meillä on tosi paljon tapahtumia koulussa, koulupäivien aikana, sitten on myöskin vapaa-ajalla tapahtumia, järjestetään yhteisiä kunkun jotain juhlia koulupäivän ulkopuolella. Et nämä on kyllä tosi kivaa vaihtelua niin kuin tämmöiseen normiopiskeluarkeen. Sitten näistä tapahtumista, mistä äsken vähän jo mainittiin, niin on hyvin perinteisiä esimerkiksi itsenäisyyspäivän juhlaa tai ylioppilasjuhlaa syksyllä ja keväällä. Mutta tämän lisäksi on paljon kunkun omia tapahtumia, esimerkiksi perinteeksi muodostunut Abit vastaan opet sählyottelu, joka normisti käydään vähän ennen penkkareita, missä sitten katsotaan, että kuka on sählykuningas tässä koulussa. Sitten on esimerkiksi futsal-turnausta ja olympialaisia ja kaikkea muuta kivaa. Ja kaikki halukkaat opiskelijat pääsee aidosti vaikuttamaan näihin teemapäiviin ja tapahtumiin. Ja on monta tämmöistä niin kuin työryhmää, missä pääsee vaikuttamaan koulun tapahtumiin, muun muassa jos haluaa mennä tuutoriksi, tai sitten on kestoryhmä, joka on kestävän toiminnan ryhmä, joka pyrkii edistämään kestävän kehityksen tavoitteita koulussa niissä raameissa, mitä pystyy. Ja sitten totta kai opiskelijakunnan hallitus, missä kuullaan vähän lisää myöhemmin. No, tosiaan tähän voisi vielä lisätä, kun puhutaan tästä kuuluisastakin kunkkuhengestä, niin kyllä se just niin kuin, se on tämmöisten yhteisten tapahtumien ilmentymä ja sellainen, niin kuin, jossa niin kuin lähdetään mukaan ja kilpaillaan niin kuin reilun pelin hengessä ja just mikä luo sitten tätä jo legendaarista kunkkuhenkeä. Juuri näin, haluaisin vielä ottaa itse kiinni tästä, että tässä on henkilökohtainen suosikki, niin on futsal-turnaus. Se on nyt aika uusi tulokas tapahtumien joukossa, on ollut nyt 2 vuotta. Eli tosiaan siinä on ollut ideana se, että kaveriporukat tekee futsal-joukkueen ja sitten pelataan pienimuotoinen turnaus. Ykkösellä kun olin, niin olin meidän ykkösten poikajoukkueen valmentajana. Itse asiassa voitettiin se turnaus silloin. 2. vuonna valitettavasti se oli koronan takia ei pidetty. Ja nyt abivuonna toimin sitten turnauksen järjestäjänä ja oli kyllä erittäin mukava tapahtuma niin pelaajien kuin katsojankin näkökulmasta. Muun muassa tämmöiset on niin kuin erittäin kivaa vaihtelua siihen normilukioarkeen. No sitten käydään muutamia tapahtumia vielä vähän tarkemmin, eli siis teille tuleville ykkösille erittäin ajankohtainen sitten kun koulu alkaa taas syksyllä, niin on ykkösten päivä, se on siinä ihan lukion ykkösen alussa, ja sen ideana on tosiaan ryhmäyttää ykkösiä, ja siellä teidän kanssa sitten tulee olemaan tuutorit, jotka on siis kunkussa 2. vuoden opiskelijoita, jotka jo tuntee talon ja toimintatavat, ja he on sitten järjestänyt tuolla Oittaalla semmoisia erilaisia rasteja, muun muassa köydenveto näkyy kuvassa, ja sitten jos värejä ihmettelette, niin meillä on ollut se tapana, että jokainen luokka pukeutuu tiettyyn väriin, niin siinä samalla sitten myöskin opitaan tuntemaan, että ketä on omalla luokalla ja ketä on sitten taas naapuriluokalla. Kokonaisuudessaan erittäin mukava tapahtuma ja tykkäsin kyllä kovasti, ja ainakin itse ykkösellä löysin tosi paljon uusia kavereita kyllä sen päivän aikana. Sitten vanhojen tansseista, joka on varmasti yksi niin kuin ylipäätään lukioiden tunnetuimmista tapahtumista, niin normistihan ne tanssitaan siinä 2. vuoden puolivälin tienoilla, kun abit on lähtenyt ja 2. tulee uudet vanhimmat opiskelijat. Meillä nykyisillä abeilla tämä tanssittiin vasta viime syksynä, kun ei noi koronatilanne oikein antanut muuten, mutta on tosi kiva päästä sitten esiintymään omille vanhemmille tai huoltajille tai sisaruksille ja pääsee juhlimaan yhdessä kavereiden kanssa sitä, että on nytten koulun vanhimpia. Just näin, eli vielä tähän nyt on erittäin mukava tapahtuma. Ja tämä myöskin, mikä kertoo tavallaan tämän asian tärkeydestä, niin meilläkin kunkussa niin kyllä opettajat ja henkilökunta oli ehdottomasti sitä mieltä, että kyllä vanhoja taas pidetään. Ja niitä sitten vaan aina siirrettiin, kunnes tilanne antoi myöten, että näistä ei kyllä luovuta, jos se on ihan pakko. No sitten abivuoden
tärkeästä tapahtumasta, eli penkkarit, penkin painajaiset. Eli siis siellä oikeassa alakulmassa näkyy kuva Abi-showsta, eli päivähän lähtee Abi-showlla liikkeelle, jossa sitten Abit vetää vielä viimeisen shownsa muulle koululle. Sen jälkeen alkaa rekka-ajelu, jossa sitten Abit heittelee karkkia ja sanoo sitten moikat muulle koululle ja lähtee lukulomalle. Eli lukuloma siis ennen ylioppilaskirjoituksia, noin kuukauden mittainen, missä on sitten aikaa valmistautua niihin. Mutta erittäin mukava tapahtuma ja myöskin semmoinen niin kuin pehmeä laskeutuminen sitten raskaalle lukulomalle. Ja tosiaan meillä se on nyt viime kanssa koronan takia hieman siirtynyt, mutta toivottavasti tuossa maaliskuun puolella sitten päästään penkkareita viettämään. No, maaliskuun lopussa, kun kirjoitukset on ohi, niin sitten kyllä penkkarit järjestetään niin kuin muuallakin, muissakin Espoon-lukioissa, mutta täällä on kuitenkin hyvät tilat järjestää myös ne niin kuin ihan live-tapahtumana. Ehdottomasti esimerkiksi tuossa alakulman kuvassa Abi-show, niin se vietetään ihan kuin omassa salissa, että antaa myöskin tämmöisille tapahtumille erinomaiset mahdollisuudet. No sitten meillä toimii Kunkussa erittäin aktiivinen opiskelijakunnan hallitus, eli OPKH, ja opiskelijakunnan hallitus koostuu 15 opiskelijasta, ja nämä opiskelijat valitaan vaaleilla, eli halukkaat pääsee asettumaan ehdolle, ja sitten kertoo muulle koululle, että miksi heitä pitäisi juuri äänestää, ja muut koulun opiskelijat sitten äänestää, ja eniten ääniä saaneiden kesken valitaan sitten 15 hengen hallitus, ja tämä hallitus on erittäin aktiivinen, ja sen keskeinen tavoite on piristää kouluarkea ja edustaa kaikkia opiskelijoita päätöksenteossa. Eli muun muassa toimin itse nyt viime kaudella opiskelijakunnan hallituksen varapuheenjohtajana ja sitä edellisenä kaudella viestintävastaavana. Ja muun muassa järjestettiin pukeutumispäiviä, mikä oli erinomainen nyt korona-aikaan. Oli erilaisia teemoja, oli just Abien teemaviikolla oli afterski-teema ja kasariteema ja on pukeuduttu eri väreihin ja lempifiktiiviseen hahmoon ja tavallaan tämmöiset tuo myöskin niin kuin väriä ehkä mahdollisesti harmaan arjen keskelle ja se on myöskin yksi niin kuin opiskelijakunnan tärkeimmistä tehtävistä ja myöskin otetaan muidenkin mielipiteitä huomioon kuin vaan näiden hallitusten jäsenten. Esimerkiksi meillä on semmoisia WhatsApp-ryhmiä, missä on kaikkia ikäluokan jäseniä, sinne laitetaan usein kyselyä ja missä sitten kartoitetaan muiden opiskelijoiden toiveita, että mitä he haluaisivat järjestää, niin kyllä pitkälti kaikki järjestyy, kun ollaan yhteistyössä rehtorin kanssa sitten näitä keskusteltu. Ja meillä on myöskin opiskelijakunnalle sitten oma viihtyisä työtila, missä pääsee suunnittelemaan tulevia tapahtumia ja säilyttämään mahdollista materiaalia niitä tapahtumia varten. Plus sitten opiskelijakunnan hallituksen jäsenet pääsee siellä myöskin kouluhommia tekemään tarvittaessa. Sitten vielä tämmöisiä pieniä nostoja. Niin Kunkuun on tosi hyvät kulkuyhteydet, eli tänne on tosi helppo tulla junalla tai bussilla. Junalta on noin 7 minuutin kävelymatka, bussilta vähän riippuen, että mihin pysäkille tulee, niin siitä jostain 10-2 minuuttia kävelee sieltä pysäkiltä tänne. Ja tämä tarkoittaa, että opiskelijat tulee oikeasti tosi paljon ympäri niin kuin pääkaupunkiseutua ja sitten näitä kehyskuntia. Et esimerkiksi Lohjalta asti pääsee pitemmän matkan bussilla tuohon Lommilaan, mistä kävelee sitten varmaan 10 minuuttia tänne koululle. Ja tämä on monelle just tosi tärkeä asia, että minkä takia on hakenut Kunkkuun, on ollut se, että pääsee helposti julkisilla tänne kouluun ja myös se, että halusi vähän uusia piirejä. Mullakin oli itsellä, että kulkee ihan runkolinja lähipysäkiltä tänne ja myös sit halusin tavata uusia ihmisiä. Ja meidän oppitunnit alkaa aamulla 20:08 ja päivät päättyy pääosin 2:30 tai siis 25:03, mutta torstaisin loppuu 4. Ja näihin alkamis- ja loppumisaikoihin vaikuttaa, kuinka paljon kursseja on missäkin jaksossa ja kuinka tiheässä tahdissa lukion suorittaa. Ja yksi oppitunti kestää 75 minuuttia. Just näin, ja vielä noista kulkuyhteyksistä, niin siis tosiaan myöskin autoilijoille, niin Turun moottoritie on tuossa ihan vieressä, pääsee kätevästi, bussit kulkee, ja tästä esimerkiksi hyvä esimerkki, että vaikka itse on espoolainen, niin moni kaveri, joka tulee vaikka Lohjalta, niin saattaa tulla jopa nopeammin tänne koululle kuin itse, jolla bussi kiertelee pikkuteitä, että se ei ole aina se linnuntie, se mittari siinä. Ja just se, mitä Viivi sanoikin, kun opiskelijat tulee eri kouluista, meillä ei ole tässä samassa kiinteistössä omaa yläkoulua, mikä myöskin tarkoittaa sen, että opiskelijat tulee eri yläkouluista, mikä on tosi mukava, koska tavallaan se porukka hajoaa yläkouluista ja löytää kyllä tosi paljon uusia kavereita.
No sitten, meillä on erittäin mukavat ja innostavat opettajat ja opot. Ne on kaikki erittäin ammattitaitoisia ja innostuneita ja innostavia omasta aineistaan. Ja opiskelijan ja opettajien välillä on molemminpuolinen kunnioitus ja usein myöskin tuntuu, että opiskelija- ja opettajasuhde saattaa olla jopa kaverillinen, että siinä missä oppitunnit käydään läpi, niin oppitunnin jälkeen saattaa jäädä juttelemaan ihan näistä vaikka viime yön koripallotuloksista. Eli tavallaan se pelkkä opettajan auktoriteetti ei ole se pointti, vaan se, että on niin kuin molemminpuolinen luottamus ja kunnioitus. Ja myöskin se mun mielestä niin kuin kannustaa erityisesti opiskelijoita oppimaan, kun siellä on niin kuin mukavan tyypin oppitunnilla. Ja he on myöskin tukena tämän koko lukion läpi, että vaikka on sellaisia aineita, mitä on lukenut vaan ykkösellä, niin silti käytävällä moikkaillaan ja oma ryhmän on tietenkin myös tukena. Ja sitten tässä kuvassa, niin kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa, eli meillä on opettajat myöskin hyvin usein aina mukana meidän tapahtumissa. Tässä kyseisessä kuvassa meillä on käynnissä Kunkun olympialaiset, missä oli myös opettajien joukkue, eli tavallaan opettajat on erittäin innostuneita ensinnäkin itse järjestämään meille opiskelijoille omia juttuja, ja sitten myöskin osallistuvat meidän opiskelijoiden itsemme järjestämiin tapahtumiin, mikä tietenkin sitten taas lisää sitä hyvää suhdetta opettajien ja opiskelijoiden välillä. Joo, ja sitten noista opinto-ohjaajista vielä sen verran, että niitä pystyy lähestyä tosi matalalla kynnyksellä. Ja jos pitää suunnitella vaikka pidentämistä tai haluaa jonkun muun kurssin, mitä ei nyt sit saanut kurssivalinnoissa, niin on niin kuin tosi helppo lähestyä ja aina saa sitä tukea, mitä kaipaa. Just näin, Opo on kyllä hyvä kaveri koko lukion läpi. No sitten tässä ollaan käyty paljon asioita läpi ja ne voisi itse asiassa kiteyttää tämmöiseen yhteen sanaan, eli kunkkuhenki. Ja sitten tähän alle on listattu vähän asioita, mistä tämä kunkkuhenki koostuu. Eli tosiaan meillä on erinomainen ilmapiiri, kaikkia kunnioitetaan, niin muita opiskelijoita kuin opettajia. Meillä on tavallaan iloinen ilmapiiri, vaikka toki saattaa olla ne maanantai-aamut, milloin ei aina naurata, niin silti on kiva tulla kouluun. Meillä on kivoja tapahtumia, mitä käytiinkin tässä jo läpi. Sitten nämä alumnit, mikä kertoo myöskin kovasta kunkkuhengestä, on se, että meillä on tämmöinen Kunkun alumnit-yhteisö, jotka on siis tosiaan Kuninkaantien lukiosta valmistuneita, ja he käyvät aina täällä välillä vierailemassa ja pitää toisiinsa yhteyttä ja tulee meille kertomaan, että missä ovat nyt ja miten ovat sinne päätyneet, mikä on myöskin meille, jotka mietitään täällä omia jatko-opiskelijoita, niin erinomaisia malliesimerkkejä. Sitten meillä on erittäin kivat tuutorit, jotka auttaa erityisesti ykkösiä sopeutumaan lukioarkeen. Sitten on abitoimikunta, joka nimensä mukaisesti järjestää abeille tekemistä. Nyt varsinkin viimeisellä kouluviikolla meillä oli pukeutumisviikkoja, järjestää penkkarit ja tekee muita abeihin kohdistuvia asioita, jotka lisää taas sitten meidän abien viihtyvyyttä tällä viimeisellä vuodella. Sitten meillä on tosiaan erittäin aktiivinen OPK, mistä olikin jo juttua. Ja sitten niin kuin sanottu, niin myöskin opettajat on omia luomaan kunkkuhenkiä. Meillä on niin uusia ja vanhoja opettajia, jotka on ollut täällä vähän riippuen niin eri määrän vuosia talossa, mutta silti kaikki on kyllä ehdottoman iso osa yhteisöä, mikä sitten myöskin lisää meidän opiskelijoiden viihtyvyyttä. Sitten vielä päätteeksi, niin Kunkun löytää somesta, Facebookista ihan Kuninkaantien lukio, samoin Instassa samalla nimekkeellä ja sitten Kunkun kotisivut löytyy tuolta kuninkaantie.espoo.fi takaa. Ja ehdottomasti kannattaa käydä katsomassa näitä someja, koska sieltä tavallaan näkee sitten sen virallisen arjen, mitä me täällä eletään, että sinne päivittää niin opettajat kuin opiskelijatkin. Ja siellä on kyllä monipuolista sisältöä, mikä kertoo meidän lukioarjesta jopa enemmänkin kuin tämä pelkkä esitys tässä. Mutta tosiaan nyt tässä kohtaa kiitos meidän puolesta. Kiitos. Suuret kiitokset Olli ja Viivi mainiosta esittelystä. Sitten vähän asiaa eri oppiaineiden opiskelusta. Kun opettajat on valmistelleet tämmöisiä muutamia videoita, joissa he kertoo oman oppiaineensa opiskelusta. Ja ensimmäisellä videolla pääsee ääneen äidinkielen opettajat sekä reaaliaineiden opettajia ja lisäksi kuullaan vähän vielä, miten tuo mediapainotus näkyy Kuninkaantien lukiossa. Moikka kaikille, mä oon Seija Lohivirta ja opetan täällä Kunkussa äidinkieltä, kirjallisuutta ja on myöskin näissä meidän media-asioissa mukana.
Hei, mä oon Juha Andersson, opetan äikkää täällä Kunkussa. Äidinkieli ja kirjallisuus eli äikkä on yksi tärkeimmistä aineista lukiossa. Sehän on ainoa kaikille pakollinen kirjoitettava aine ja myöskin kunkkulaiset on sen hyvin ymmärtäneet ja meillä äikän kursseja suoritetaankin tosi ahkerasti. Meillähän näiden pakollisten opintojaksojen lisäksi tarjotaan tämmöisiä ylioppilaskirjoituksia valmentavia kursseja, niitä valitaan ahkerasti. Sitten meillä voi opiskella esimerkiksi luovaa kirjoittamista ja tehdä tämmöisen kirjallisuusjakson vapaaehtoisesti. Meidän painotukseen ja erityisesti tähän mediapainotukseen liittyen meillä on myös tarjolla äidinkieleen liittyviä opintojaksoja. Ja näistä voisi vaikka mainita Median maailma, joka on tämmöinen perusopintojakso niille, jotka on mediadiplomia suorittamassa. Ja sen lisäksi meillä on Kunkun viestintäjakso, jossa opiskelijat pääsee ihan oikeasti tekemään muun muassa somepäivityksiä ja kirjoittamaan blogeja meidän omille somekanaville ja koulun viralliseen Kruunun takaa blogiin. Hei, minä olen Mia Stenius ja opetan Kunkussa uskontoa ja psykologiaa. Lukiossa opiskellaan paljon ihmisestä kertovia reaaliaineita. Sellaisia, jotka ovat teille jo ennestään tuttuja peruskoulusta, kuten historiaa ja uskontoa. Lukiossa aloitetaan opiskelemaan myös uusia reaaliaineita, sellaisia, joita peruskoulussa ei sinulla vielä ole ollut, kuten filosofiaa tai psykologiaa. Psykologia tutkii ihmisen tavoitteellista toimintaa, eli sitä, miten ihminen käyttäytyy toisten ihmisten seurassa ja mitä ihmisen psyykessä eli mielessä tapahtuu. Ja aika paljon me tutkitaan siellä myös näitä aivoja. Seuraavaksi sitten kielten opiskelusta. Kuten tuossa aiemmin jo mainittiin, niin meillä on laaja kielivalikoima ja se, minkä haluaisin erityisesti vielä mainita, niin nämä valinnaisten kielten ryhmät myöskin toteutuu meillä. Että ne ei ole ainoastaan paperilla, vaan ne on oikeasti olemassa. Ja meillä on esimerkiksi ranskan kielestä mahdollista suorittaa tuo kansainvälinen DELF-kielitutkinto, mutta päästetään kielten opettajat ääneen. Tervetuloa opiskelemaan saksaa, ranskaa ja espanjaa Kuninkaantien lukioon. Minä olen Soile Rintala ja opetan pitkää ja lyhyttä saksaa täällä. Ja minä olen Anu Dennis ja opetan ranskaa ja espanjaa ja kollegana minulla on Hanna Heikkilä. Monipuolisesta kielitaidosta on iloa ja hyötyä esimerkiksi töitä hakiessa ja työelämässä muutenkin. Ja sekä ranskasta että espanjasta meillä voi opiskella lyhyttä oppimäärää ja ranskasta myös pitkää oppimäärää. Ja jos olet jo peruskoulussa opiskellut näitä kieliä, niin voit tulla mukaan esimerkiksi kurssista 2 tai 3. Ja ranskasta on mahdollisuus myös suorittaa DELF-kielitutkinto, joka on ainoa virallinen kielitutkinto ja todistus ranskan kielen taidosta. Joka syksy meillä on ollut saksalainen apuopettaja koulussa ja keväisin ollaan tehty lukion kakkosvuotisten kanssa Berliinin matka. Willkommen! Bienvenue! Bienvenidos! Moi, mä oon Antti, yksi Kunkun Enkun opettajista. Tää on iso aine, niin meitä on täällä useampia. Ja lukiossa Enkkuhan nyt on käytännössä pakollinen aine, joten kaikki lukee ja lähes kaikki sen myös kirjoittaa YO-kokeessa. Hei kaikille, mä olen Sari Kaunisto ja yksi Kunkun ruotsin opettajista. Ruotsia voi meillä täällä Kunkussa lukea sekä A-ruotsin että B-ruotsin, ja A-ruotsia eli pitkää ruotsia aloittaa täällä joka vuosi 25-50 ensimmäisen vuoden opiskelijaa. Ruotsista mä voisin sanoa vielä sen, että näiden tällaisten tavallisten kurssien, peruskurssien lisäksi, niin meillä järjestetään Ruotsin matkakurssi, joka on toteutettu aina joka toinen vuosi, ja siinä me ollaan tehty sitten reissu tuonne Tukholmaan ja Uppsalaan. Ruotsia opiskellaan meillä tosi sellaisessa innostuneessa ilmapiirissä, ja ruotsia kirjoitetaan tosi paljon YO-kokeissa suhteutettuna esimerkiksi ihan valtakunnalliseen tasoon, ja menestys on aina ollut aivan erinomaista.
kunkkulaisia jatkaa jatko-opintoihin joka vuosi ruotsinkielisiin korkeakouluihin. Muun muassa Hankenilla aloittaa lähes joka vuosi vanhoja kunkkulaisia, samoin Åbo Akademiihin on haettu joka vuosi opiskelemaan. Kansainvälisistä jutuista mainittakoon sitten vielä Shanghai-yhteistyö, jossa operointikielenä on englanti. Eli siinä sitten, jos siihen lähtisi mukaan, niin pääsisi käyttämään englantia ihan autenttisessa ympäristössä ulkomailla, toki Kiinassa. Tämä projekti on ollut nyt tietysti koronan takia vähän jäissä, mutta nyt näyttää siltä, että se voisi taas jossakin muodossaan ensi lukuvuodesta eteenpäin jatkua. Täytyy vielä käyttää tilaisuutta hyväksi ja mainostaa vähän filosofiaa, joka on nyt sitten uusi aine lukiossa ja ehkä vähän erilainen kuin mitä ihmiset sitten loppujen lopuksi odottaa. Mutta hei, sitäkin pääsee kokeilemaan heti ekana vuonna. Tervetuloa ajattelemaan. Liikunta on hyvää vastapainoa opiskelulle ja meillä Kunkussa onkin erinomaiset tilat harrastaa liikuntaa välitunnilla tai hyppytunnilla ja tietenkin liikunnan kursseilla. Ja mä haluaisinkin mainita tässä, että myös meillä opettajilla on oma liikuntaseura Kunkun Ponnistus, joka on niittänyt menestystä lukuisissa lajeissa, aina hiihdosta futsaaliin. Tätä sählyottelua me ei olla vielä onnistuttu voittamaan. Siinä on monta hopeasijaa siinä. Kyllä, ehkä tänä vuonna sitten. Mutta seuraavalla videolla pääsevät ääneen liikunnan opettajat. Morjesta, mä oon Tom Korolainen eli Tomppa. Kunkussa liikunnan näkökulmasta ehdottomasti parasta on tämä valtavan kokoinen liikuntasali. Se on käytössä opiskelijoille aina välituntisi ja hyppytuntisi. Yes, eli ison liikuntasalin lisäksi meiltä löytyy täältä tämmönen kohtalaisen kompakti, mutta erittäin hyvä ja hyvin varusteltu kuntosali. Ja tätä tosiaan saa kaikki opiskelijatkin käyttää. Pakollisten liikuntakurssien lisäksi meillä Kunkussa on tosi suosittuja kursseja, mitkä on sitten täältä koulun ulkopuolelle suuntautuvia. Eli talviliikuntakurssi, missä me nyt ollaan oltu Vuokatissa, semmoinen vajaa viikon rypistys. Sekä keväisin että syksyisin nyt ollaan tarjottu vaelluskursseja. Lisäksi ehdoton helmi liikunnassa, niin kuin oikeastaan kaikkialla on vanhojen tanssikurssi. Tällä välillä tänne sohvalle meidän seuraan on liittynyt myöskin matematiikan lehtori Juha Tolonen, joka kertoo vähän matikan opiskelusta ja myöskin e-urheilusta. Ole hyvä. Hyvää iltaa vaan munkin puolesta kaikille. Niin kuin Anne tuossa sanoi, niin mun nimi on Juha Tolonen. Opetan täällä Kunkussa pitkää matematiikkaa ja sitten erilaisia ohjelmointikursseja peli- ja elektroniikkaohjelmoinnista lähtien. Matematiikkaa nykyisin lukiossa opiskellaan ihan kynällä ja paperilla, mutta käytetään myös paljon kaikkia sähköisiä apuvälineitä. Ja nyt tämä laajennettu oppivelvollisuushan tuo uusille opiskelijoille koulun puolelta uudet modernit tietokoneet, jotka sisältää kaikki tällaiset tarvittavat ohjelmistot, joilla sitten esimerkiksi matematiikkaa ja fysiikkaa pystyy opiskelemaan hyvin. Ja käytännössä ei tarvita mitään ohjelmistolisenssejä hankkia niin kuin kotoa käsin, että kaikki ohjelmistot ja ohjelmistolisenssit tulee koulun puolelta. Ja käytännössä meillä on oikein modernit opetusvälineet. Esimerkiksi fysiikassa voidaan mitata, kuvata ja oppia erilaisia fysikaalisia ilmiöitä näiden välineiden avulla. Ja meillä on myös oikein hyvin mahdollisuuksia sitten esimerkiksi, niin kuin näissä videoissakin on käsitelty ja Abitkin tuossa esitteli sitä CERNin tiedeleirin mahdollisuutta. Nyt tietenkin koronan takia ne on ollut vähän jäissä, mutta ollaan esimerkiksi täällä CERNin tiedeleirillä käyty jo 5 kertaa ja tulevaisuudessa varmasti käydään uudestaan. Meidän opiskelijat pärjää todella hyvin myös matematiikassa, fysiikassa ja kemiassakin. Niin kuin Anne tuossa vähän mainitsikin, niin toimin täällä Kunkussa vähän tämmöisenä e-urheilutoiminnan vetäjänä
Se on tällaista hyvää vastapainoa opiskelulle. Meillä Kunkussa on tällainen e-urheilukerho, jonka kautta sitten opiskelijat pystyy tutustumaan toisiinsa samojen kiinnostuskohteiden kautta ja sitten ehkä mahdollisesti ensimmäistä kertaa osallistua tämmöisiin koulujen välisiin e-urheilukilpailuihin. Mulla itsellä on henkilökohtaisesti muutaman vuoden ammattilaistaso pelaajakokemus, muutamat Euroopan mestaruudet seuraa maajoukkuetasolla voitettu ja nyt täällä Kunkussa sitten jaan oppeja nuoremmille asiasta kiinnostuneille. Tavoitteena meilläkin on täällä Kunkussa ylläpitää sellaista e-urheilukerhoympäristöä, missä kaiken tasoiset pystyy osallistumaan ja sitten pystyy kehittymään aina sille haluamalleen tasolleen e-urheilun parissa. Eli tervetuloa kaikille e-urheilusta kiinnostuneillekin Kunkkuun. Nyt olisi aika ottaa teidän kysymyksiä, mitä olette tuonne mentiin esitellyt. Eli tosiaan tässä otetaan muutamia kysymyksiä tässä kohtia ja sitten meillä on lopuksi, tuolla Anne kertoo siitä vähän lisää, niin on opettajien mahdollisuus kysyä opettajilta ainekohtaisissa Meet-linkkien takaa. Aloitetaan ihan sillä, että täällä on kysytty, että jos on alle 9 keskiarvoa, niin kannattaako meille hakea? Haluatko Harri kommentoida? No mä voin aloittaa vaikka, niin kuin Olli tuossa sanoi, että ne keskiarvothan vaihtelee ja koska ei voi tietää mikä se sitten on aina minäkin keväänä. Ilman muuta kannattaa hakea ja on myös tosiaan aikaa vielä sitten vähän ehkä petratakin sitä keskiarvoa. Ja kyllähän se on lähinnä se, että ottaa huomioon niitä hakutoiveissa just sitä, että mikä olisi se nuorelle sopiva paikka ja kulkuyhteydet toimia. Ihan tämmöisiä arkisiakin asioita siihen mukaan, niin varmasti se valinta on onnistunut. Ja sitten jos ne mätsää se keskiarvo siihen ensimmäiseen hakutoiveeseen ja ensimmäinen hakutoive on Kunkku, niin silloin opiskelija on täällä. Että vaikea ennakoida keskiarvoa, mutta se jää nähtäväksi. No sitten on kysytty, että videoesittelyn perusteella tapahtumat vaikuttavat liikuntapainotteisilta. Onko joitain kulttuuripainotteisia tapahtumia? Tähän voi oikeastaan vastata kuka vaan. No tietenkin, niin kyllähän meiltä tehdään teatterivierailuja ja monenlaisia vierailuja, jotka liittyy sitten hyvin eri aihealueisiin. Tietysti korona-aikana ne ei ole ollut mahdollisia, mutta esimerkiksi mä ymmärtän sieltä äidinkielen kursseilla totta käydään teatterissa ja sitten esimerkiksi näissä olympialaisissa niin ei se ole pelkkää urheilua, että siellä on hyvin monipuolisia visailuja, että ei tietysti ei painotu pelkästään esimerkiksi liikuntapainotteisesti nämä jutut, että kulttuuria kyllä löytyy ja harrastetaan ja myöskin täällä käy sitten kulttuurin parista vierailijoita. Ja tietysti tämä mediapainotus jo sinällään, meiltä esimerkiksi on käyty noissa erilaisissa studiovierailulla esimerkiksi ja oltu siellä studioyleisönä ja tutustuttu sitten, mitenkä esimerkiksi ohjelmia tehdään ja tämän verran pystyn sanomaan sitten ihan tällaisesta toiminnasta. Ja mä voisin lisätä tuohon Harrin kommenttiin vielä sen, että ainakin silloin kun me oltiin Ollin kanssa ykkösellä, niin tästä kurssitarjonnassa oli englanninkielinen teatterikurssi, mitä sitten päästiin katsomaan. Ja myös joissain esityksissä on päässyt musiikin bändikurssit esiintymään, mikä on ollut tosi kiva nähdä jotain kanssaopiskelijoita esiintymässä koko koululle näyttämässä musikaalisia taitoja. Kyllä, muun muassa Purojuhlassa ja sitten sen lisäksi myöskin Kuvis ykköskurssilla tehdään vierailu museoon ja sen lisäksi myöskin USSAn syventävillä kursseilla on käyty peräti krematoriossa ja myöskin kirkossa. Ja sittenhän meillä on ollut myös mahdollisuus suorittaa tämä kulttuuripassi. Eli siinä käytännössä käymällä erilaisissa kulttuuritapahtumissa, vaikka museossa tai elokuvissa tai teatterissa, opiskelija kerää leimoja tällaiseen passiin ja sitten kun tämä passi on täynnä, niin siitä sitten hän saa hyväksi luettua siitä opintopisteitä. Ja nythän näitä tulee lisää, siis opintomatkoilla me on käyty elokuvissa Berliinissä useampaankin otteeseen ja ne on kuulunut ja sitten tietysti erilaisissa tämmöisissä kulttuurilaitoksissa myös näillä KV-vierailuilla, että kyllä sitä puolta löytyy myös.
Kyllä, ja sitten näissä urapäivissä niin on erilaisia ihmisiä esiintymässä eri ammateista, niin siinäkin tulee sitten. Joo, ja tuohon voisin vielä sanoa sen, että kun meillä on tosiaan tämä opiskelijakunnan hallitus, niin sitä kautta pystytään sitten järjestämään niin oikeastaan mitä tahansa tapahtumia meidän opiskelijat haluaa. Eli niin kaikki kulttuuritapahtumat, mitä ideoita vaan tulee, niin mahdollisesti sitten voidaan toteuttaa. Tähän otan vielä kiinni muun muassa nyt kuntavaalien alla, niin opiskelijakunnan hallitus järjesti vaalipaneelin koko koululle. Just näin. No sä mainitsitkin tuossa noista urapäivistä, niin täällä on kysytty, että miten meillä esitellään jatko-opintomahdollisuuksia. Niin tosiaan OPO-kursseilla paljonkin esitellään näitä jatko-opintomahdollisuuksia ja meillä on tosiaan aika aktiivinen tämä alumnitoiminta ja sitten lisäksi on tällaista urapäivätoimintaa, eli eri aloilta tullaan kertomaan sitten jatko-opinnoista ja urasta, mutta haluatteko te abeina kertoa vähän, että mitä muuta tai ylipäätään, että millaisia jatko-opintomahdollisuuksia te olette saaneet kuulla täällä kunkussa? No nyt abivuonna OPO 2-kurssilla oli muun muassa erittäin laaja valikoima. Meille toimitettiin Opojen puolesta sellainen lista, missä oli siis kaikki mahdolliset jatko-opintokohteet ja sitten oli erillisiä esityspäiviä ja niistä piti valita, oliko kolme vähintään, sai ottaa vaikka kaikki, jos vaan pystyy. Ja sitten täällä oli niin etä- kuin live-vierailijoita kertomassa meille missä he tavallaan omista kokemuksistaan ja sitten mainostamassa yliopistoja. Joo, ja tosiaan näissä esityksissä niin skaala oli hyvin laaja, oli ammattilentäjästä lääkäriin sun muuta. Ja sitten koko koululle on joka vuosi kunkkupäiviä, missä sitten tulee alumnit kertomaan tai muut ihmiset omista uravalinnoistaan ja jatko-opiskeluistaan. Alumnit on tosiaan aktiivisesti täällä mukana ja kun he tulee tänne, niin he on niin kuin kotonaan täällä ja se on erittäin luontevaa se heidän olemisensa täällä ja he tulee mielellään totta kai mielellään tulevat niin kuin live-vierailulle, mutta nyt on sitten nämä viimeiset vuodet niin pitkälti ollut sitten etävierailujen varassa, mutta meillä on ollut esimerkiksi kunkkupäivilläkin semmoinen 30 alumnia täällä kerralla yhden päivän aikana. No sitten on kysytty espanjan opiskelusta A-kielen, eli meillä tosiaan tarjotaan espanjaa B-oppimäärää, ja on kysytty, että onko sitten Kuninkaantien lukiosta mahdollista opiskella jostain toisesta lukiosta espanjaa A-oppimäärää, niin se onnistuu kyllä, jos katsotaan, että se sopii lukkariin ja jos pääset mahdollisesti matkustaa sitten siihen lukioon, jossa sitä tarjotaan. Ja käsittääkseni Espoonlahden lukiossa tarjotaan hybridimallisena, eli mahdollisesti niin kuin verkko-opetuksena sitä, niin pystyy sitä sitten täältä meiltä käsin opiskelemaan. Katsotaan sitten vaan yhdessä se, että miten se sopii sinne omaan lukujärjestykseen. No miten täällä onnistuu sitten lukion ja urheilun yhdistäminen? Haluatko Harri tai opiskelijat kommentoida? Jos mä vaikka aloitan, niin toki siis se tällaisen aktiivin työjärjestys pystytään sitten räätälöimään niin, että on mahdollisuus sitten osallistua aamutreeneihin ja vastaavasti myös iltapäivätreeneihin. Eli opinto-ohjaajien kanssa sitten tehdään sovitusti näitä työjärjestyksiä aina sen kulloisenkin periodin mukaan, riippuu tietysti vähän urheilulajistakin, että minkälaiset ja milloin ne harjoitukset pyörii. Ja sitten kyllä ottaisin tähän tämän meidän hyvät liikuntamahdollisuudet, että kun tässä on 3 kuntosalia ja uimahalli, niin olipahan sitten mikä laji tahansa tuommoinen urheilulaji, niin sitä salitreeniä, niin tämmöistä voimatreeniä voi tehdä ihan täällä keskellä työpäivää niin sanotusti hyppytunnin aikana, niin se jos mikä antaa niin kuin hyvän pohjan sitten myöskin niin kuin urheilun harrastamiselle ja opiskelun ohessa. Ja kyllä täysin mahdollista ja kyllähän täällä myöskin on aktiiviurheilijoita tälläkin hetkellä opiskelemassa ja nämä niin kuin sovitaan aina sitten opiskelijakohtaisesti. Just näin, eli olen Harrin kanssa erittäin samaa mieltä. Itsekin urheilijana, tosin en niin kovalla tasolla, mutta hyvin olen pystynyt yhdistämään ja hyvä ystäväni harrastaa uintia erittäin kovalla tasolla ja hän on sitten venyttänyt lukion 3,5 vuoteen, mikä on sitten tuonut hänelle sellaisen mahdollisuuden, että hän on voinut jättää aamusta kursseja pois, joka on sitten mahdollistanut hänelle aamutreeneissä käynnin. Eli siis erinomaiset mahdollisuudet, ja ne on, niin kuin Harri sanoikin, niin erikseen sitten sovittavissa vaikka Opon kanssa. Just näin. No sitten mä otan viimeisen kysymyksen täältä, eli minkälaisia ohjelmointi- ja tietotekniikkakursseja teillä on? Se Juha vaikka. Meillä on erilaisia
peliohjelmointikursseja ihan tämmöisestä Scratch-peliohjelmoinnista, eli lähdetään tällaisesta visuaalisesta ohjelmointiympäristöstä liikkeelle. Voidaan syventää sitä peliohjelmointia vaikkapa tämmöiseen ihan Unity-peliohjelmointiin, joka on sitten ihan sellainen pelimoottori, mitä ihan ammattilaisetkin käyttää, sillä saa erilaisille alustoille tehtyä omanlaisia peliprojekteja. Sitten meillä on täällä elektroniikkaohjelmointia käytännössä robotiikan kautta, Lego-robotteja, Arduinoja päästään ohjelmoimaan, ja sitten meillä on myös ihan tämmöisiä perinteisiäkin ohjelmointikursseja, kuten vaikka Java-ohjelmointikieltä, että saadaan semmoinen hyvä pohja sitten niille, ketkä on vaikka jatko-opinnoissa kiinnostunut tästä ohjelmoinnista. Yes. Kiitos oikein hyvistä kysymyksistä mun puolesta. Kiitokset. Tämän lähetyksen päätyttyä teillä on vielä mahdollisuus käydä kuulemassa ja kyselemässä tarkemmin eri oppiaineiden opiskelusta tuolla miiteissä, ja linkit näihin miiteihin löytyy tuolta meidän koulun kotisivulta kuninkaantienlukio.fi. Tämä onkin tuolla ruudulla näkyvillä, ja opettajat on tavattavissa näissä miiteissä noin 30 minuutin ajan tästä lähetyksen päättymisestä. Kiitokset kaikille lähetystä seuranneille, ja toivottavasti nähdään syksyllä Kunkussa. Kiitoksia ja oikein hyvää kevään jatkoa. Kiitos myös meidän puolesta. Kiitos. Moi moi. Kiitos. Moikka.